Juuso Puustinen, Oulun kerrottu voittanut lukemi 1-3. Aika aiheerikas ilta. Joo. Hyvä voitto, kyllä täytyy olla voittoon tyytyväinen, mutta oli ihan mun mielestä Kärpät ehkä, no ei voi sanoa, että parempi, mutta ehkä aktiivisempi ainakin maalipaikkojen suhteen ja aika suvereeni verrattuna meihin tänään, mutta maalinteko peliin ja me tehtiin tänään 3 ja vastustaja 1, jolloin 3 pinnaa lähtee stadiin. Se on varmaan tärkein tässä vaiheessa. Totta kai on, mutta kyllä me tiedostetaan myös se, että meidän täytyy kehittää meidän peliä, että meillä on kuitenkin tarina alkuvaiheessa ja uusi joukkue. Tosi paljon samoja äijä viime vuodesta, mutta tavallaan uusi matka on alkanut, uusi prosessi on alkanut ja sitä lähdettiin rakentamaan elokuun alussa. Ja tässä vaiheessa ollaan nyt menossa ja tiedostetaan se kyllä, että tämä ei tule riittää pitkässä juoksussa. Te lähditte 2 voitolla tähän matsiin, Kärpät lähti 2 tappiolla. Kärpät lähti aika nälkäisenä ja teille ehkä oli vähän hankala matsi, niin kuin tuossa sanoit. Joo, siis kyllä varmaan muistan, mikä lataus meillä oli kotiavauksessa. Totta kai sitä haluaa kotiyleisössä pelata kauden alussa hyvää lätkää ja varsinkin tuottaa heille sen voiton, koska se tuki on niin mahtava, mutta kiva oli olla pilaamassa heidän bileet, niin sanotusti. Teille tavallaan hyviä juttuja. Juhi palkutti 2 aika nättiä rannepalkausta ja sitten Nykoppi tossa sitten loukkasi pahasti itseänsä tossa ottelussa. Joo, en tiedä Nykopin tilanteesta sen enempää, mutta aika ikävän näköinen tilanne. Toivottavasti tokeinen mahdollisimman pian on meille tärkeä jätkä. Ja Juhi, se on kyllä oikein velikulta ollut, että mahtava kaveri ja aikamoinen pelimies ja ratkosta nää käytännössä melkein itseksen peli. Ja aika kovia suorituksia, että tavallaan aika varkain oli molemmat maalit, mitkä lähti itse rakentamaan tavallaan puolustuksen virheestä. Joo, on kyllä semmonen maalivainuha älyttömän hyvä hänellä ja voidaan keskustella, että kiekot pomppi hälle ja hän pääsi maalintekopaikkoihin, mutta kyllä se vaatii sitä pelin lukua ja myöskin kenttäkaverilta hyviä oivalluksia, että se pääsee sinne hyvälle maalintekosektorille. Heidän kentällä toimi tänään hienosti ja heidän kenttä ratkaisi meille tämän peliin. Plus sitten ei voi unohtaa Lankin sen loistava maalivahtipeli. Sulla tuttu hymy kasvoilla. Viime kausi oli taas vähän vaikea loukkaantumista ja vaikka mitä sairastumista. Ollut aika pitkälle kesään meni, että sun soppari julkaistiin, niin oliko kesällä paljon muita palveluja pöydällä vai oliko selvä, että lähdetään IFK:hon sieltä? No, silloin kun mä tulin ihan alun perin IFK:hon 2 vuoden sopparilla, niin mulla oli silleen idea, että mä lähden ulkomaille. Ja sen 2 vuoden jälkeen sitten oli kuitenkin hampaankolossa niin paljon, eli halusi vielä viime vuodeksi jäädä. Ja oli niin, että et meillä on hyvä jengi ja taistellaan mestaruudesta ja finaaliin asti me sitten päästiin. Ja ideana oli, että olisin nytkin yrittänyt jonnekin ulkomaille lähteä, mutta sitten kun taas jäi hampaankolla vähän tuosta, niin on semmoinen revanssi henki päällä ja haluaa vielä yrittää tällä ryhmällä sitä mestaruutta voittaa, niin sovittiin, että jäähän vielä vuodeksi. Joo, viimeiset 2 kautta on ollut kyllä, että se aikaisempi niin oli koko ajan jotain loukkaantumista, en tiedä. Ajoittain peli kulki hyvin ja ajoittain ei. Viime kausi lähti älyttömän hyvin liikenteeseen, mutta sitten oli ihan hirveätä sairastelua pitkin kautta ja tuli pitkiä pätkiä, että ei kulkenut niinku yhtään. Mutta sitten vikat 10 runkosarjan peliä ja playerit, missä kovimmassa paikassa, niin halusin olla parhaimmillani ja mielestäni olin. Ja silloin peli kulki hyvin ja otin sieltä hyvällä itseluottamuksella tähän kauteen. Ei ole tarvinnut varmaan paljon motivoida niin kuin finaalitappioon tätä latausta tähän kauteen. No joo, me vähän sovittiin, että emme mietitä sitä finaalia nyt, että runkosarjasta. Oli puhetta, että sitten playereissa tarvittaessa haetaan sieltä se ekstra latinkin, mutta keskitytään nyt tähän hetkeen ja ei mietitä menneitä sen enempää, kun ei siihen menneeseen nyt oikein voi vaikuttaa, eikä se muuta mene tekemistä sen enempää. Että päivittäinen työ on erittäin tärkeä ja tietää mitä se vaatii, että sinne asti päästään ja pakko tehdä vähän ekstraa, koska se ei viime vuonna riittänyt ja me halutaan, että tänä vuonna se riittäisi. Eli Kuopion kanssa haluaa vielä ottaa ennen kuin lähdetään ulkomaalaisen mestaruuden kotiin ja nauttii vielä vuoden stadin hallista. Ehdottomasti just näin. No mitäs nyt? Puhdas rekordi, niin kuin vielä loppuviikossa, alkaa toinen liigaviikko, niin ihan mukava asema lähteä, mutta ei osaa tuudittautua varmaan tämä tilanteessa. Joo, ei missään nimessä, että se on nopea tie ja sitten tulee alas. Että ehkä pystyttiin henkilökohtaisella taidolla tämä peli ratkaisemaan, mutta niin kuin, kyllä meidän pitää pystyä ketjuittaa yksilöittäin parantaa vielä paljon, jos me halutaan olla ottelussa toiseen niin kuin voitossa kiinni. Että kyllähän Kärpät tuli tänne ajoittain päälle kuin yleinen syyttäjä, mutta
Mutta siitä selvittiin hyvällä maalivahtipelillä ja uhrautuvalla puolustuksella, mutta kyllä kokonaisvaltaista pelaamista pitää pystyä kehittämään vielä. Juusa Buustroin tullut tästä voitosta Oulusta ja tsemppiä kauteen. Kiitos paljon.